Pysähdy hetkeksi, katso ympärillesi. Ne ihmiset, joita rakastat. Laite, joka on juuri kädessäsi. Ne uutiset, jotka saavat veresi kiehumaan, ja ne mielipiteet, joita puolustat viimeiseen asti. Kysytkö koskaan itseltäsi, onko tämä todella minun ajatukseni vai onko se istutettu sinne? Oletko koskaan yrittänyt jäljittää askeleitasi takaisinpäin, löytääksesi sen tarkan hetken, jolloin päädyt ajattelemaan juuri niin kuin ajattelet nyt? Meitä on opetettu pelkäämään skifi-elokuvien dystopioita, joissa robotit ottavat vallan ja teräs korvaa lihan, mutta totuus on paljon hienovaraisempi ja paljon pelottavampi. Vallankaappaus ei tapahdu ryminällä. Se tapahtuu kuiskaten, pienin näkymättömiin askeliin, jotka ohjaavat meitä kohti yhteistä jaettua ymmärrystä. Mutta entä jos kyse ei olekaan vain siitä, mitä näet ruudullasi? Katsot tämä video loppuun, niin ymmärrät, miksi puhun jostain paljon syvemmästä. Puhun jaetusta todellisuudesta, joka kumpuaa ehkä jopa DNAn tasolta asti, siitä miten meitä synkronoidaan toimimaan kuin parvi, ilman että edes huomaamme ne langat, joilla meitä liikutetaan. Tervetuloa Engineered Reality-maailmaan. Tämä on syvä sukellus rakennettuun todellisuuteen. Videossa ilmaistu medianimitys kattaa kaikki multimediapalvelimet, joiden viestinnälle altistumme päivittäin, vaihtoehtoisesta mediasta valtamediaan. FATE. Mielenhallinnan arkkitehtuuri. Elämme keskellä jatkuvaa informaatiosotaa. Se ei ole kaaosta. Se on tarkkaan jäsenneltyä melua. Fate. Se on kaava, jolla sinun ajattelusi, mielipiteesi ja lopulta koko todellisuutesi muotoillaan kohti tiettyä päämäärää. Tämä on 4 askelen tanssi, jonka ainoa tehtävä on yksi asia. Ohittaa kriittinen ajattelusi. F. Fokus. Näkymätön rajaus ja algoritminen häkki. Ensin päätetään, mihin katsot, mutta nykypäivänä tämä valokeila ei ole enää vain median päätoimittajien käsissä. Se on ulkoistettu algoritmeille. Algoritmi on sinun henkilökohtainen todellisuusarkkitehtisi. Se tarkkailee jokaista pysähdystäsi, jokaista tykkäystäsi ja jokaista sekuntia, jonka vietät tietyn aiheen parissa. Se ei välitä totuudesta, se välittää vain huomiostasi. Tämä luo niin sanotun algoritmikuplan tai kaikukammion. Fokus ei ole enää vain sitä, mitä sinulle näytetään, vaan se on räätälöity peili omista ennakkoluuloistasi. Algoritmi syöttää sinulle jatkuvasti lisää sitä, mitä se luulee sinun haluavan, ja suodattaa pois kaiken, mikä haastaa maailmankuvaasi. Lopulta et enää edes tiedä, että huoneen ulkopuolella on muita valokeiloja. Luulet katsovasi maailmaa, vaikka katsot vain algoritmin rakentamaa seinää. Se, mistä vaietaan, lakkaa olemasta ja sinun kuplasi vaietaan kaikesta, mikä voisi saada sinut laskemaan puhelimesi alas. A. Authority. Auktoriteetti. Luottamuksen kaappaus. Sitten tarvitaan sanansaattaja, joku jolle olet jo valmiiksi ulkoistanut ajattelusi. Se voi olla asiantuntija korkealla tittelillä, uskottava univormu tai karismaattinen johtaja. Meidät on ohjelmoitu tottelemaan auktoriteettia, ei kyseenalaistamaan sitä. Kun asiantuntija puhuu, kriittinen sidosryhmä aivoissasi siirtyy lepotilaan. Sinä et enää arvioi viestiä. Sinä uskot sen, koska uskot sen tuojaa. T. Tribe. Heimo. Sosiaalinen ansa. Tämä on koukku, joka repii meitä syvältä historiastamme. Heimo, sinut liitetään ryhmään. Luodaan asetelma me vastaan ne. Jos et niele tarinaa, et kuulu laumaan. Ja ihmiselle laumasta erottaminen on ikiaikainen pelko. Se on ollut yhtä kuin kuolema. Siksi on helpompaa olla väärässä muiden mukana kuin olla oikeassa yksin. E. Emotion. Tunne. Logiikan ohituskaista. Ja lopuksi isku, pelko, viha, sääli tai syyllisyys. Tunne on portinvartija, joka potkaisee oven auki suoraan alitajuntaasi. Kun tunne on tarpeeksi voimakas, logiikka sammuu kuin valot sähkökatkossa. Et enää analysoi faktoja, vaan reagoit vaistoilla. Lähdetään esimerkkiin. Sodan narratiivi. Katsotaan, miten tämä toimii käytännössä. Otetaan esimerkiksi sota. Ruutu täyttyy kuvista,
Se on fokus. Asiantuntijaksi nimetty henkilö uskottavassa puvussa kertoo, kuka on paha. Se on auktoriteetti. Meidät nostetaan puolustamaan meidän arvojamme barbaareja vastaan. Se on heimo. Ja uutisen lopussa näet kuvan itkevästä lapsesta raunioiden keskellä. Se on tunne. Siinä hetkessä sinä et enää mieti geopolitiikkaa, et kysy aseteollisuuden rahavaroista tai konfliktin historiallisista juurista. Sinä vain tunnet ja sen tunteen myötä olet valmis hyväksymään narratiivin, joka sinulle on valmiiksi pureskeltu. Sinä et enää katso tapahtumaa, sinä katsot käsikirjoitusta. Kognitiivinen dissonanssi, mielen kipulääke. Miksi me sitten suostumme tähän? Miksi me emme nouse vastarintaan? Syy on yksinkertainen. Totuus sattuu. Suurin osa meistä elää autopilotilla. Meillä on kiire, olemme väsyneitä, meillä on luontainen tarve luottaa siihen, mitä meille kerrotaan. Mutta pinnan alla kytee jotain muuta. Sitä kutsutaan kognitiiviseksi dissonanssiksi. Se on epämiellyttävä tunne, kun havaintosi ja uskomuksisi törmäävät kivuliaasti toisiinsa. Se on hälytysääni, joka kertoo, että sinulle valehdellaan tai että valehtelet itsellesi. Tapausesimerkki vapautta koukusta. Otetaan esimerkki nikotiinisumute. Mainos alkaa syyllisyydellä. Tupakoinnin lopettaminen on vaikeaa, tiedämme sen. Se puhuttelee suoraan häpeääsi ja riippuvuuttasi. Sitten kuvaan astuvat hymyilevät ihmiset, jotka tukevat toisiaan. He ovat vapaita tupakasta ja käyttävät nikotiinisumutetta. Järkesi kuiskaa takaraivossa. Jokin tässä on vialla. Nikotiini on itsessään koukuttava myrkky. Yritys, joka ehkä aiemmin hyötyi riippuvuudestasi, myy sinulle nyt ratkaisua, joka on vain uusi muoto samasta riippuvuudesta. Tämä ristiriita luo dissonanssin. Se on henkistä kitkaa. Emotionaalinen käsikirjoitus. Koska aivosi haluavat päästä eroon tuosta epämukavasta tunteesta, ne tarttuvat tarjottuun emotionaaliseen käsikirjoitukseen. Se on kolmivaiheinen reitti ulos kivusta. Ensimmäinen, syyllisyys. Sinulle kerrotaan, ettet ole riittävän hyvä tai olet vaarassa. 2. Ratkaisu. Sinulle tarjotaan tuote, ehdokas tai aate. 3. Hyväksyntä. Kun toimit ohjeiden mukaan, saat takaisin sosiaalisen hyväksynnän ja mielen rauhan. Se on kuin henkistä kipulääkettä, ostat tuotteet, koska mainos sai sinut tuntemaan, ettet ole arvokas ilman sitä. Äänestät ehdokasta, koska pelkäät, että muuten kauhukuvat toteutuvat. Ja siinä hetkessä huokaiset helpotuksesta. Dissonanssi on poissa. Et ehkä ole vapaa, mutta olet taas turvassa. Ja juuri se on rakennetun todellisuuden tavoite. Pitää sinut tyytyväisenä silloinkin, kun sinua viedään harhaan. Näkymätön teatteri, roolit ja rahavirrat. Elämme informaatioteknologian kultakautta, mutta se, mitä kulutamme päivittäin, ei ole tietoa. Se on teatteria. Ja jokainen hyvä teatteri tarvitsee roolit toimijakseen. Käsikirjoittajat tietävät, että ihminen on tarinoita rakastava eläin. Me emme halua kuivia raportteja, me haluamme draamaa. Tilanne on kehittynyt katastrofaaliseksi. Asiantuntijoiden mukaan syyllinen löytyy yksiselitteisesti tästä toisesta ryhmästä. Edessä on ennennäkemätön kriisi. Kirjavia sanoja, suuria tunteita ja selkeitä moraalisia rajoja. Siksi uutiset on paketoitu näytelmiksi, joissa on 3 ikiaikaista arkkityyppiä. Sankari, se joka pelastaa. Se voi olla poliitikko, uusi teknologia tai valtio. Sankari antaa meille toivoa ja suunnan. Vihollinen, se jota meidät opetetaan vihaamaan. Vihollinen on pelon kohde, joka oikeuttaa poikkeustilat ja kovat keinot. Uhri, tarinan tärkein palanen. Uhria meidän täytyy sääliä. Uhri on se emotionaalinen ankkuri, joka oikeuttaa sankarin teot ja vihollisen tuhoamisen. Mutta kun huomaat valitsevasi puolta tässä näytelmässä, pysähdy ja kysy, kuka päätti roolituksen? Cui bono? Kuka hyötyy? Yksi tärkeimmistä kysymyksistä, jonka voit koskaan esittää, on latinaksi cui bono. Kuka hyötyy? Kun näet uuden lääkkeen saavan varauksetonta ylistystä samalla kun mahdollisista haitoista vaietaan tai ne leimataan disinformaatioksi, älä katso vain mainosta, katso rahoittajaa. Katso niitä tutkimuslaitoksia, joiden budjetit ovat riippuvaisia valmistajasta.
Kun sotaa rummutetaan kaikilla kanavilla ja asiantuntijat vaativat lisää aseita rauhan nimissä, älä katso vain sankarillisia otsikoita, katso aseteollisuuden pörssikursseja, katso kuinka osingot nousevat samalla, kun pommit putoavat. Tämä ei ole kyynisyyttä, se on kirjanpitoa. Jos et tiedä, kuka näytelmän maksaa, on suuri mahdollisuus, että sinä ja sinun tunteesi olette se tuote, jota tässä teatterissa myydään. Kehystäminen ja manipulaation työkalupakki. Todellisuus rajataan kehyksiin. Framing. Se on näkymätön muotti, jolla aiheet paketoidaan sinulle valmiiksi nieltäväksi. Kehys kertoo sinulle, mitä on lupa kysyä ja mikä taas on haitallista ääriajattelua tai salaliittoteoriaa. Leimaamalla poikkeavat ajatukset hörhöjen jutuiksi, sinut ohjataan pysymään kiltisti siistin, valmiiksi pakatun agendan sisällä. Oletko huomannut, kuinka mielipiteet voivat muuttua yhdessä yössä? Kuinka koko kansa alkaa yhtäkkiä toistaa samoja lauseita kuin yhtenäisestä sopimuksesta? Muistatko korona-ajan alun maaliskuussa 2020? Silloin narratiivi oli selkeä. Maskit eivät ole välttämättömiä kaikille, eivätkä ne tutkimusten mukaan auta taudin leviämisen ehkäisyssä. Pian kehys kuitenkin kääntyi 180 astetta, maskeista tuli NS-kansalaisvelvollisuus. Jälkikäteen paljastui, että kehystämisen syy oli strateginen. Terveydenhuollon maskivarastot piti turvata ennen kuin kansa ryntäisi kauppoihin. Terveyden sijasta kyse oli logistiikasta, mutta se myytiin kansalle muuttuvana tieteen. Muista, harva asia on sattuma. Media on huomion kalastamista ja se, joka omistaa huomiosi, kontrolloi elämäsi narratiivia. Ja tähän työhön on olemassa laaja työkalupakki. Manipulaation työkalupakki. 1. Väärä kaksijakoisuus. Mustavalkoinen muotti. Oletko meidän puolella vai vihollinen? Tämä on manipulaation peruskivi. Maailma jaetaan kahtia ja harmaan sävyt murskataan. Either you are with us or you are with the terrorists. George W. Bush teki tästä taidetta 9/11 iskujen jälkeen. Hän tuhosi mahdollisuuden kysyä, voiko vastustaa terrorismia, mutta samalla vastustaa sotaa. Sama kaava toistuu tänä päivänä. Oletko tieteen puolella vai foliohattu? Isänmaallinen vai vihollisen kätyri? Sinua ei pyydetä ajattelemaan, sinua pyydetään valitsemaan rintama, ja se rintama on alustettu sinulle jo ennalta. 2. Olkinukke. Vääristelyn hirviö. Vääristellään vastustajan sanat naurettaviksi. Olkinukke-tekniikassa ei voiteta väittelyssä, vaan voitetaan valehtelemalla. Esimerkiksi 15 minuutin kaupungit. Se on kaupunkisuunnittelua, jossa palvelut ovat lähellä, mutta uutisotsikoissa se muuttui nopeasti ilmastolockdowniksi. Maalattiin kauhukuva hallituksesta, joka lukitsee sinut asuinalueellesi. He rakensivat hirviön, jota ei ole olemassa, ja hyökkäsivät sitä vastaan. Ja kansa pelästyi varjoa, vaikka alkuperäinen ajatustyö oli täysin muuta. Toisinaan huoli ei ole tempaistu tyhjästä. 3. Ad hominem. Viestintuojan mustamaalaus. Ei väitellä asiasta, vaan hyökätään persoonaan. Kun et pysty kumoamaan faktoja, hyökkää viestintuojaan. Jos vain kyse olisi tieteestä, sitä johtaisivat tiedemiehet eikä poliitikot ja mielenterveysongelmista kärsivä ruotsalainen lapsi, jota hänen vanhempansa ja kansainvälinen vasemmisto hyväksikäyttävät. Kun Greta Thunberg puhui tieteestä, media vastasi pilkkaamalla hänen ikäänsä ja diagnoosejaan. Daily Wire kutsui häntä mielisairaaksi lapseksi. Miksi? Koska jos yhteisö saadaan inhoamaan ihmistä, he lakkaavat kuuntelemasta viestiä. Se on sosiaalisen pääoman tuhoamista, jolla vältetään kiusallinen keskustelu itse datasta. 4. Slippery slope. Kalteva pinta pelkoon. Maalaillaan uhkakuvia täydellisestä tuhosta. Pieni muutos kuvataan alkusoittona katastrofille. EUn chat control-laki perusteltiin lastensuojelulla. Kilpi, jota on mahdoton vastustaa. Toisella puolella käytettiin kaltevaa pintaa. Tämä on loppu.
Tiedon luvaton levittäminen on terroriteko. Ilmoita epäilyttävästä toiminnasta välittömästi. Huomenna olemme Kiinan kaltainen valvontayhteiskunta. Vaikka huoli on aito, keskustelu siirtyy dystooppiseen kauhufantasiaan ja pelon vallassa ihminen tekee hätäisiä päätöksiä. Tässä on kyse niin ison vallan luovuttamisesta, etten ihmettele vastarintaa, ja onneksi laki ei ole mennyt läpi edellisen vuoden lopulla käydyssä EU:n parlamentin äänestyksessä. 5. Väärä vastaavuus. Omenat vs. ydinpommit. Asetetaan markkinointipuhe ja tiede samalle viivalle. Katsotaanpa tekoälyä. Meille myydään tarinaa vääjäämättömästä kehityksestä, toisella puolella on karu matematiikka. Yksi ChatGPT-keskustelu kuluttaa 0,5 litraa juomakelpoista vettä. Sähkölaskusi nousevat työpaikat korvataan tekoälyllä, kun datakeskukset saavat veroetua toiminnan mahdollistamiseksi. Toisella puolella PR-koneisto koittaa vakuuttaa, tekoäly ratkaisee kaiken. Media asettaa nämä kaksi samaan vaakakuppiin. Onko tekoäly uhka vai pelastaja? Asettamalla vankka tieteellinen näyttö ja tyhjät markkinointilupaukset vastakkain luodaan illuusio tasapuolisuudesta. Se ei ole kehitystä, se on resurssien uudelleenjakoa, joka on kehystetty vääjäämättömäksi evoluutioksi. Tekniikoita on kymmeniä, mutta tavoite on aina sama. Sinut pitää saada reagoimaan, ei ajattelemaan. Biologinen takaportti, DNA ja mielen konehuone. Tähän asti olemme puhuneet sanoista, kuvista ja tunteista. Mutta rakennettu todellisuus on menossa syvemmälle vuosi vuodelta, kohti kaiken ajattelun alkuperää. Se on menossa suoraan sinun koodiisi. DNA-manipulaatio ei ole enää skifiä. Se on kirurgisen tarkka ohjelmointi. Katsotaanpa edestä tuoretta hätkähdyttävää tutkimusta. Tutkijat halusivat selvittää, miten psykedeelit muuttavat aivojamme. Mutta he eivät vain tarkkailleet niitä ulkopuolelta. He käyttivät kuljetusvälineenä yhtä luonnon pelottavimmista tappajista, vesikauhuviruksen. Rabies-viruksella on yksi erityisominaisuus. Se osaa matkustaa hermosoluja pitkin suoraan mielen ytimeen. Mutta tässä on se engineering, rakentaminen. Geenimuokkauksen avulla viruksesta poistettiin sen hyökkäävä, tappava ominaisuus. Sen kyky levittäytyä hallitsemattomasti rullattiin auki ja kirjoitettiin uusiksi. Siitä tehtiin vakoilija, työkalu, jolla päästään käsiksi aivojen syvimpiin verkostoihin ja katsomaan, miten tietoisuus muuttuu. Tämä on teknologinen harppaus, joka on yhtä aikaa ihmeellinen ja selkäpiitä karmiva. Meillä on nyt valta riisua luonnon vaarat aseista ja käyttää niitä avaimina ihmisen biologian syvempään ymmärtämiseen. Jos voimme muokata viruksen kartoittamaan mieltä, sen sisältä, voisiko sitä muokata ohjaamaan mieltä? Kun voimme kytkeä pois viruksen halun hyökätä, voimmeko kytkeä ihmisestä pois halun vastustaa? Virukset kuitenkin pystyvät kiinnittymään DNA:aan. Jos tällainen dystopia olisi mahdollista tulevaisuudessa, hallitsijan ei enää tarvitsisi turvautua PR-tiimiin muuttaakseen mielipiteitä, koska hän voi muuttaa sisintäsi sitä, missä mielipiteesi rakentuvat. Tämä on biologista kehystämistä. Meille se esitetään lääketieteellisenä läpimurtona, keinona parantaa masennus tai ymmärtää tietoisuuden syntymistä. Mutta kuten kolikossa, siinä on aina kaksi puolta. DNA-manipulaatio toimii työkaluna, joka voi parantaa, mutta voi myös asentaa biologisen takaportin. Todellisuuteen, missä oma tahto muuttuu ohjelmoidun algoritmin lopputulokseksi. Olemme kulkeneet pitkän matkan. Olemme nähneet, kuinka todellisuuttamme muokataan informaatiolla, kuinka tekoälyn utopiat peittävät alleen katoavat vesivarat, kuinka jopa meidän biologinen koodimme on muuttumassa ohjelmoitavaksi alustaksi. Mutta ei hätää. Palataanpa alussa esitetyn kysymyksen äärelle, kuka ohjaa sinun todellisuuttasi? Vastaus on hieman paradoksaalinen. Se olet sinä. Ja se, mikä syystä tai toisesta puhuttelee sinua. Oletko sinä oman elämäsi päähenkilö vai sivusta katsoja toisen kirjoittamassa näytelmässä? Se on jotain, mitä meidän jokaisen on hyvä pysähtyä ajoittain pureksimaan. Tämän videon sanoma ei ole kehotus vainoharhaisuuteen. Se on kutsu tietoisuuteen. Meitä houkutellaan ajamaan autopilotilla.
Meitä houkutellaan luovuttamaan vastuumme algoritmeille, auktoriteeteille ja valmiille narratiiveille. Mutta nyt on aika herätä. Lakataan ajamasta sillä autopilotilla ja aletaan elää hetkessä. Ajatellaan omilla aivoilla ja tehdään tietoisia päätöksiä. Ymmärrä tämä. Sinun huomiosi on maailman arvokkainta valuuttaa. Joka kerta kun katsot uutista tai selaat syötettä, sijoitat tätä valuuttaa. Meidän tulee tarkoin miettiä, minkä asian puolesta me sen sijoitamme. Sijoitammeko sen pelkoon ja vastakkainasetteluun vai totuuteen ja inhimillisyyteen? Kun seuraavan kerran tunnet voimakkaan tunnereaktion uutisesta, pysähdy, vedä henkeä. Kysy itseltäsi, miksi minun halutaan tuntevan näin juuri nyt. Maailma on ohjelmoitu, kyllä, mutta sinun mielesi ja sen ainutlaatuinen biologinen koodi, joka tekee sinusta sinut, on edelleen se ainoa paikka, jonne ei kukaan pääse, ellet itse anna siihen mahdollisuutta. Muista pureksia ennen kuin nielet, sillä kun kerran alat nähdä ne langat, et voi enää koskaan olla näkemättä niitä. Kiitos sinulle! Jos katsoit tämän videon loppuun asti, kiitos. Jätä tykkäys, paina tilausnappia ja paina kelloa niin etteet missaa meidän tulevia jaksojamme. Täytyy nyt tähän sanoa, että onneksi sun ohjelmoitu todellisuus toi tämän videon pariin. Lisäksi tähän loppuun niin kuin aina. Onko tää ihan ufo-juttu? Vai hei, onks tässä jotain totuuden perää? Nähdään seuraavalla videolla. Let's go! Meillä riittää videoita äänitteiden päällä. Täällä olis edellä tai poikkeavaa tekeillä. Ufo-juttui. Kiltti kansalainen, sitä ne haluaa.